Printeistä lyhyesti, paperivaihtoehdoista. Mulla on se mattavaihtoehto siellä, mikä näkyy tässä. Eli niin kuin näette, niin kyseessä ei ole täys matta, vaan satinpintainen, mutta kuitenkin selvästi tämmönen mattamainen. Matta on semmonen, mitä moni ei usein halua. Tää satiin on hyvä kompromissi, että on niin puolikiiltävä paperi. Ilforin tekemä 250 grammanen laadukas paperi. Mutta niin kuin näkyy, niin pieni kiilto tässäkin on tosiaan, mutta ei peilaa läheskään niin pahasti kuin kiiltävä pinta. Sitten meillä on kiiltävä paperi täällä, niin huomataan heti tää kiillon määrä. Tässä on. Tää on tietysti makea paperi monessa kohteessa, mutta pitää huomioida tää elementti, että tää paperi kiiltää tosi paljon. Kiiltävä on terävä ja makeen näköinen, mutta siinä on tää puoli, että se on todella kiiltävä, kun vertaa tähän mattapintaan, niin tästä huomaa aika hyvin tämän eron. Sitten se on Fine Art, niin nyt nähdään sitten selvästi tämä Fine Artin etu. Eli meillä ei ole minkäännäköistä kiiltoa. 100% puuvillaa. Jos ne oli 250 grammaa, tämä on 320 grammaa. Eli tämä on hyvin jämäkkä paperi. Galleria tason paperi. Ja pigmenttimusteilla, eli täysin näyttelykamaa. Parasta, mitä oikeastaan on rahalla saatavissa, niin on tämä. Ja jos saa vielä kehua, niin aika edullisesti. Ja niin kuin näkyy, niin printtijälki on viimeisen päälle hyvä. Ei ole mitään tässä moitetta. Ja nämä on sitten tosiaan pohjustukseen, miten näitä yleensä taiteilijat käyttää. Mulla toistaiseksi ei ainakaan tähän vielä palvelua, mutta nämä on yleensä niin custom-juttuja, että tekijä tietää, miten näitä viedä eteenpäin. Mutta tässä hyvin nyt näkyy tämä paperiesimerkki. Eli me nähdään tämä Fine Artin etu, miksi se on niin kallis. Me nähdään kiiltävä. Se on todellakin kiiltävä. Ja siinäkin terävyys on viimeisen päälle. Ja sitten tämä suosituin paperi, eli tämä satiin, mikä on matan ja kiiltävän välillä. Nähdään tässä. Toivottavasti tämä vähän valotti.